Burkkarit kattoon ja meno jatkuu. Terveisiä Amsterdamista, Siltso siellä takana, kädet puuskassa. Siis minä olin tämmönen hotellihuone, mikä on tämmönen lasikoppi. Jäädäänkö tänne? Ei. Me muutetaan nyt. Kosa, sehän meni nopeasti. No näinhän se meni. Mehän ollaan Amsterdamissa. Mitä me ollaan? Uusi päivä, uudet kujet. Se on just näin. Ai, vika päivä. Musta tää on aika erikoinen ratkaisu. Tää on tänne lasikoppi. Kosa, mä en jää tänne. Mä en todellakaan jää. Kato, mä en lähes. En jaa Petiä sun kanssa. Kosa ja Siltso taas täällä. Ihan luonnollista olla kamera, eikö puhelimenkaan täällä vedessä. Nyt saatiin vihdoin meidän huone. Ai. Tää on kyllä ihan jees, mutta tää on kyllä mun mielestä hyvä, että keittiössä on suuri. Kiitos. Signing.